Tervetuloa mukaan. Tänään harjoitellaan yhteiskuntateemaa. Ja nyt me aloitetaan sillä tavalla. Tässä on vähän sanoja ja tehdään niin, että voit ottaa tästä, tämä on tällainen warming up-tehtävä, lämmittelytehtävä, niin voit ottaa tästä yhden sanan ja tehdään nyt sellainen sanan selitys alias tehtävä. Esimerkiksi vaikka no Darja, sä voisit aloittaa, niin valitse yksi sana näistä, mutta älä sano, mikä sana se on. Ja haitham, Olena ja Fuon Nykyen, yrittäkää arvata, mikä sana se on, josta Darja puhuu. Ole hyvä. Pieni no niin. Peli. No, tämä sana tarkoittaa ihan sama kuin määräaikainen. Ja esimerkiksi minä voin sana määräaikainen ratkaisu tai määräaikainen työntekijä. Se on no, myös sanotaan se on pysyvän vastakohta. Kuka tietää? Nyt saatte ihan vapaasti huudella sieltä. Onko tässä joku sana, joka tarkoittaa? Se on hyvä selitys. Sä voit ehkä, te voitte kysyä Darjalta myös lisää. No niin, no, se on vähän monimutkainen sana, mutta se koostuu kahdesta osasta. Ja ensimmäinen sana tarkoittaa huone esimerkiksi, se on tai status ehkä. Eikö kukaan arvaa, mikä tämä sana on? No, Darja, sä voit sanoa, mikä sana se on. Niin. No, se oli tilapäinen. Tilapäinen, joo. Missäs kohti se on? Keskustessa. Tuolta löytyy tilapäinen. Kyllä, eli se on pysyvän vastakohta. Ja sitten tämä tila tarkoittaa vähän samaa kuin huone. Se oli ihan hyvä selitys, mutta se on, siksi on lämmittelytehtävä, niin saadaan meidän aivot myös hereille. Haitham, ootko sä seuraava? Selitätkö jonkun sanan, niin katsotaan, miten menee. Ole hyvä. Okei, okay. Se on, jos sä oot tekee työ ja sä otti sun palkka, sä voit maksaa, vero. Okay. Oliko vera? No niin. Joo, vero. Vero, kyllä, hyvä. Se oli hyvä selitys myös. No nyt tuli Darjalle oikeastaan vuoro uudestaan, mutta sovitaan niin, että ei anneta kahta kertaa sama. Niin selitätkö Olena yhden sanan? Okei. Okay. Se on prosessi, kun ihmiset menevät toisen maahan asumaan ja asuvat siellä. Mm-hmm. Tästäkin on substantiivi. Ehkä me kaikki olemme tässä, jotka opiskelevat suomen kieltä tässä asemalla. Näin. Mutta se on prosessista. Miten sen prosessi kutsutaan? Se on ihan, voi sanoa niin, että me ollaan tässä prosessissa. Se on ihan hyvin sanottu. No maahanmuutto. Kyllä. Kyllä, maahanmuuttoprosessi on se. Eli tuolta löytyi se oikea sana. Hyvä. No Darja, hyvä arvaamaan. En anna sulle kuitenkaan puheenvuoroa. Fuon Nykyen, otatko vielä yhden sanan, lämmittelysanan selitettäväksi? Joo, se
sana tarkoita sama kuin me teemme jotakin. Kerro lisää. Mä luulen, toimia. Vielä. Joo, toimia. Oliko? Toimia, sama kuin tehdä. Tosi hyvin arvattu, Olena. Hyvä. Jatketaan tästä vielä näistä lämmittelysanoista sillä tavalla. Kiitos kysymyksistä tai selityksistä ja vastauksista ja arvauksista. Mut tehdään vielä niin, että kysytte toisiltanne yhden kysymyksen, jossa käytätte jotakin näistä sanoista. Ja mä aloitan. Mä kysyn eka. Mä kysyn Haithamilta. Haitham, onko sulla onko sulla oleskelulupa voimassa? Mikä voimassa tarkoita? Onko se niinku valid, onko se joo, mulla on. Toimi. On. Joo. Onko sulla oleskelulupa voimassa? Kyllä on. Nyt Haitham, kysy Darjalta joku kysymys. Ota täältä listasta joku sana ja kysy tästä sanasta kysymys Darjalta. Okay. Onko sulla on Kela-kortti? No joo, totta kai mulla on Kela-kortti. Mitä ajattelet turvallisuudesta Suomessa? Minä ajattelen, joo, minä ajattelen, että Suomi on turvallista maa. Turvallinen maa, joo. Kyllä, hyvä, kiitos. Ja Fuan nykyään kysy minulta jotakin. Joo. Odota. Luetko usein lakia? Joo, hyvä kysymys myös. No itse asiassa mä kyllä aika usein luen jotakin lakia. Et esimerkiksi nyt tänään olen lukenut mökkien lainsäädännöstä ja verotuksesta lakia. Et ehkä mä vastaan, että joo, aika usein tulee jotakin sellaista. Hei, nyt kun kiitos kysymyksistä ja nyt kun katsotte tätä listaa, niin onko tässä joku sana, josta haluat kysyä vai mennäänkö eteenpäin reagointitehtäviin? Jannes Vara Mätkyt. Joo. Onko sulla, no varmaan teillä kaikilla on verokortti, onko? Kyllä. Joo. Ja jos sä olet töissä ja sitten sä maksat sun palkasta veroa, mutta sä maksat liian vähän veroa, niin sitten kun sun verotus tarkistetaan tavallisesti vuoden lopussa, se voi olla joskus nykyään myöskin kesällä, mutta jos sä maksat liian vähän veroa, sun täytyy maksaa lisää verotoimistolle verotuksessa. Eli se on mätkyt. Jos mä sanon, että mä sain mätkyt, niin se on aina surullinen uutinen ja mun täytyy maksaa lisää veroja. Ja sitten se, mikä on toinen sana, mikä on sen vastakohta, eli mätkyt on tässä, niin veron palautus on se, että mä olen maksanut liian paljon veroa, silloin verotoimisto palauttaa mulle. Ootteko te saaneet mätkyjä joskus tai ootteko saaneet veron palautusta? Onneksi veron palautusta. Joo. Se on se paljon mukavampi juttu. Jos maksat liian paljon veroa, niin sitten verotuksessa saat takaisin. Hyvä. Nyt saatte jokainen valita yhden numeron näistä reagointitehtävistä. Ja voi olla, että ei haittaa, se voi olla sama myös.
Eli voi, kaksi voi puhua samasta tehtävästä, kaksi henkilöä voi puhua samasta tehtävästä, mutta valitse joku. Ja mä annan teille nyt 30 sekuntia aikaa reagoida tähän. Ja mä luulen, että Olena tai Darja voi aloittaa, koska tämä tehtävätyyppi on teille tuttu. Ja sitten tehdään niin vaikka, että Darja on ensin ja sitten on Olena, sitten on Haitham ja sitten on Fung Nguyen. Niin mennään tässä järjestyksessä. Eli Darja, minkä numeron sinä valitset? Mistä haluat puhua? No, aloitetaan ensimmäisestä. Selvä. Ja sulla on nyt ongelma oleskeluluvan kanssa ja sä voit kuvitella, että sä soitat mulle. Ja nyt mä tarvitsen vielä mun kellon. Ja kun kotona harjoittelette ykitestiä varten, niin suosittelen käyttämään kelloa, koska ykitestissä myös on aina ajanotto. Eli ihan kännykkäkellosta voit katsoa näiden. Täytyy aika nopeasti aloittaa puhuminen ja sitten täytyy ehtiä sanoa esimerkiksi puolessa minuutissa se, mitä haluat. Oletko valmis? Joo, mä oon. Aloita nyt, ole hyvä. Moi, anteeksi, mutta mä kadotin mun oleskeluluvan, kun mä olin matkalla. No siis nyt se on jossakin Kiinassa ja en ole varma, jos ehkä joku varasti sen minulta. No voisitko kertoa sitten, millaisia paperia minun täytyy lähettää sulle ja mihin aikaan ja kuinka paljon se maksaa, jos mä haluan. Kiitos. Mennään järjestyksessä. Okei, eli kakkonen ja nyt sulla on jotakin kysymyksiä. Sä soitat Migriin ja voit kuvitella, että mä olen Migrissä. Oletko valmis? Kyllä, valmis. Aloita, ole hyvä. Hei. Nimeni on Olena Tämmikova. Mä soitan teille, koska haluan kysyä enemmän tietoa kansalaisuuden hakemisesta. Mä sain 2 viikkoa sitten ykkötestin ja sain hyvän tuloksen ja tiedän, että nyt mä voin saada kansalaisuuden passin. Ja mulla on kysymys, minkälaisia asiakirjoja mun pitää ottaa mukaan, että mun ei... Kiitos. Okay. Mikä numero on sulla? Otatko 3. järjestyksessä? 3. Okei. Okay. Ja sitten pieni sekunti. Mä nollaan kellon. Oletko valmis? Hyvä. Ja aloita puhuminen nyt. Ole hyvä. Moi. Tässä on Altarabishi Haisa. Ja mulla on kysymys, että mä hakeen Suomen passia 16 kuukautta, mutta mä en saa mitään nyt. Ja mä haluan kysyä, mikä tapahtuu mun hakemuksen. Näin. Ja nyt on 30 minuuttia mennyt. Eli mitä tapahtui mun hakemukselle? Mä haluan kysyä, mitä tapahtui mun hakemukselle. Kun toisen numeron. 7. Okei. Ja nyt mä otan tuolta tuon laatikon. Ja nyt sä soitat Kelan virkailijalle. Oletko valmis? Joo. Aloita, ole hyvä. Moi, nimeni on Fung. Eilen käytin kellokorttia Vaasan sairaalassa, mutta se ei toiminut. Voisiko tarkistaa sen minulle? Tuntusnumeroni on 22567800. Vielä on aika. Ja nyt on 30 minuuttia. Joo, hyvä. Hei, Fung Nguyen, tarkoititko sä, että sun niin kun henkilötunnus on tämä vai tunnusnumero? Joo, henkilötunnus.
Joo, okei, koska se on vähän eri asia kuin, niin kuin tunnusnumero. Laitetaan tähän sitten vielä henkilötunnus on. Se on parempi käyttää sitä. On tämä. Ja sitten vaan jotakin, että voisitteko auttaa minua, mitä minun täytyy tehdä tässä tilanteessa. Sitten mennään eteenpäin ja otetaan täältä yhdet kertomisen tehtävät. Ja nyt meillä on täällä kaksi kertomisen tehtävää. Nämä ovat teemasta yhteiskunta. Ensimmäinen on, että mulle on tosi tärkeää se, mistä mä olen kotoisin, ja sitten se, mitä se oma kansalaisuus merkitsee, tai se oma kotimaa, mitä se merkitsee. Ja sitten B, suomalaiset ystäväsi, mitä sä voisit kertoa heistä. Niin otetaan kertomisen tehtävä, ja tähän on nyt teillä aikaa 1,5 minuuttia. Ja ykitestissä tulee vain yksi. Sä et saa valita siellä, mutta tänään sä saat nyt valita jomman kumman, A tai B. Darja, ootko valmiina aloittamaan? Aloitetaan nyt. Joo, okei. Okay. Joo, kumman sä otat, A vai B? No B. No. Joo, no, B. Okay. Kuulostaa hyvältä. Joo. Ja mä laitan vielä mun kirjoituksen valmiin. No niin, aika alkaa nyt. Ole hyvä. Minulla on pari suomalaisia ystäviä, jotken kanssa tutustuimme toisemme harrastuspaikalla tai yliopistossa, jossa mä opiskelin. Ja voin sanoa heistä, että he ovat erinomaisia ihmisiä, ja mä olen tosi iloinen, että me olemme ystäviä, koska he ovat luotettavia ja kilttiä ja hyvän tulisia. Ja mä sanoisin, että se ei riipu heidän kansalaisuudesta, mutta millaisia ihmisiä he ovat, koska se ei varmasti tarkoita, että jos ihminen on suomalainen, siis hän on ujo ja ei halua puhua kukan kanssa. Ja mä sanoisin, että se on ennakkoot. Minun mielestä hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin on mennä johonkin paikan, jossa sä voit harrastaa sun lempiasiaa ja tutustua ihmisiä, jotka harrastavat sama asia. Kiitos. Tämän verran yhdessä ja puolessa minuutissa ehdit puhua, ja taas en ihan kaikkea ehtinyt kirjoittaa, mitä sä sanoit, mutta sulla on pari suomalaista ystävää, joiden kanssa sä olet tutustunut harrastuksissa tai yliopistossa. Ja tästä mä haluaisin tarkistaa, eli joo, he ovat luotettavia, kilttejä, hyväntuulisia, eli ei riipu heidän kansalaisuudesta se, minkälaisia persoonia tai ystäviä he ovat, vaan heidän niin kuin persoonallisuudesta enemmän kuin kansalaisuudesta, eikö niin? Tai kansallisuudesta. No joo, koska mä en oikeasti ymmärrä kysymys niin kuin suomalaiset ystävät. Mikä on eroja espanjalainen ystävien ja suomalainen ystävien välillä? Mä en näe sitä. Joo. Tosi hyvä kommentti. Joo, kyllä. Joo. Ja ja sä olet eri mieltä siitä, että semmoiset stereotypiat, että suomalainen olisi ujo tai jotakin, niin se ei pidä paikkansa, vaan se riippuu henkilöstä, niinkö? Tarkoititko sitä? Ei ole totta. Joo, okei. Okay. Hyvä. Sanoisin. Laitetaan tuolla vielä.
Se on ennakkoluuloa. Ja sitten sä kerroit, mitkä ovat hyviä tapoja tutustua. Hyvä, kiitoksia. Sitten onko Olena, oletko sä ehtinyt miettiä, mistä sä haluat puhua? Joo, mä voin puhua ensimmäisestä teemasta. Okei, joo. Ja sitten aloitetaan tuo, mä nollaan vaan kellon vielä. Joo, oletko valmis vai tarvitsetko vähän miettimisaikaa? Olen valmis. Okei, aloita, ole hyvä. Minulle on tärkeää, mistä olen kotoisin. Ajattelen, että mulla on paljon syytä olla ylpeä tästä, että olen kotoisin Ukrainasta. Olen ukrainalainen ja ukrainalainen kansalaisuus merkitsee mulle niin paljon. Mä tiedän meidän historiasta paljon. Mä tykkään puhua ukrainaksi, mä tykkään meidän kieltä ja meidän kaikki perinnellisuuden juttut, mutta mä voin sanoa, että nykyiset mun päivät ovat menneet Suomessa ja mä näen myös paljon hyvää tässä maassa. Siis ajattelen, että suomalaisuus myös merkitsee mulle paljon, jos me päätimme mun perheen kanssa asua tässä maassa. Ja on niin paljon hyvää ja Suomen kansalaisuus voi antaa paljon etuja, koska jos me haluamme vaikka matkustaa koko maailmassa, Suomen passin kanssa se on helpompi. Ja se vain yksi syy, mistä mä voin puhua. Minun kotimaa Ukraina. Kiitos. Ja. Eli usein käy juuri niin, että sitten kun tuntuu, että nyt mulla on hyvä idea, niin sitten se aika loppuu. Mutta molemmat puhujat ehti kyllä sanoa jo aika paljon. On paljon syitä olla ylpeä ukrainalaisuudesta. Se merkitsee paljon historia, kieli ja perinteet. Se perinnöllisyys on niin kuin tavallaan se geneettinen perimä, mutta sitten perinteet on sama kuin traditiot. Ja, päivät kuluu Suomessa. Mä näen paljon hyvää. Joo. Ja myös sitten, kun saat Suomen kansalaisuuden, niin se voi antaa paljon etuja, erityisesti sitten matkustuksessa, mutta myös monissa muissakin asioissa. Tosi hyvä, hienoa. Kiitos paljon. Hyvä. No sitten Fung Nguyen, sun vuoro. Oletko valinnut jo? Joo, toinen. B, suomalaiset ystävät. Joo, okei. Okay. Oletko valmis? Joo. Hyvä. Aloita puhuminen, ole hyvä. Minulla on suomalaisia ystäviä. He ovat niin ystävällisiä ja lämpimiä minulle. He usein auttavat minua, kun pyydän heiltä jotain apua. Olen tavannut heidät ruoka-apussa. Teemme siellä vapaaehtoistyötä. Mielestäni suomalaiset ovat melko hiljaisia, mutta rehellisiä. Mielestäni hyviä tapoja tavata uusia ihmisiä on osallistuminen joihinkin julkisiin tapahtumiin. Sulla on vielä aikaa. Yritä sanoa jotakin ihan mitä vaan. Ei tarvitse olla niin vakavaa nyt, kun me harjoitellaan. On vaikea minulle sanoa jotakin paljon. Joo. Sitten se on, mä ajattelen, että se on tosi hyvä harjoitella sitä, koska
Tätä pystyy harjoittelemaan myös ihan itsekseen. Eli katsoo vähän, että paljonko se 1,5 minuuttia tai paljonko se 2 minuuttia on. Ja voi puhua ihan yksin kotona jostakin teemasta ja sillä saada sitä sujuvuutta siihen. Joo. Joo, silloin se on tosi hyvä harjoitus sinulle. Joo, kiitos. Mulla on suomalaisia ystäviä. He ovat ystävällisiä ja lämpimiä ja auttavat, kun pyydän apua. Ja olen tavannut heidät ruoka-avussa vapaaehtoistyössä. He ovat hiljaisia, mutta rehellisiä sun mielestäsi. Ja sun mielestä on hyvä tapa tutustua, on osallistua johonkin. Sanoitko sä julkisiin tapahtumiin? Joo. Muistaisin näin. Joo, joo. Se on hyvä myös. Joo. Oikein hyvä. Hienot puheenvuorot. Ja sitten meillä olisi vielä yksi tehtävätyyppi tästä teemasta, eli tuo mielipide. Ja no näistä nyt voitte katsoa, valita, mistä haluatte puhua. Tässä on 4 teemaa, 4 erilaista vaihtoehtoa. Ja ykitestissä tavallisesti on 2 varianttia, joista voit valita. Mutta nyt meillä on harjoituksessa 4. Onko Darja sulla ajatus, mistä sä voisit puhua? Joo, monet ihmiset sanovat, että Suomessa on tosi korkeat verot, ja se on tavallaan oikea, koska se on vähän vaikea tulla rikampi, jos sulla on iso palkka, koska enemmän sun palkka on, enemmän sun verot ovat. Esimerkiksi mun kotimaassa on kiinteä vero, eli sun täytyy maksaa aina 13% palkasta, ja se pysyy sellaisena koko ajan. Siis rikat ihmiset maksavat ihan sama prosentti kuin köyhät ihmiset. Mutta mä en ole varma, että se on hyvä keino, koska rikat ihmiset voivat heidän verosta, he voivat maksaa terveyshuoltosta ja opettajasta, koulusta ja kaikista. Mutta ihmiset, joilla on pieni toimeentulo, Suomessa heidän ei tarvitse häiritä verosta, koska heidän verokorko on tosi pieni. Mutta joo, kun mä sanoin aluksessa, se on vähän vaikea tulla rikas, jos sä asut Suomessa ja jos sä olet ammattilainen yliopistosta ja sä voisit tienata enemmän rahaa esimerkiksi Venäjällä tai... Kiitos. Nyt meni juuri 2 minuuttia täyttyi. Sano vielä tämä lause, minkä sä halusit sanoa viimeiseksi. Eli jos sä olet ammattilainen esimerkiksi yliopistossa ja... Mä unohdin, miten sanotaan Switzerland suomeksi. Mikä? Switzerland. Sveitsi. Sveitsi, joo. No, siellä on myös tosi pieni veronkorko. Mm. Tosi pieni veroprosentti. Ja on vaikea rikastua, jos sulla on iso palkka. Joo, nämä on tosi hyviä kommentteja kaikkia. Sitten sä sanoit se verokorko, niin älä sano verokorko, vaan se on veroprosentti. Ja sitten se korkoprosentti on niinku se, että jos sä otat lainaa pankista esimerkiksi, niin sitten sä voit puhua korosta. Mutta se on ihan, eli kiinteä veroprosentti, niin siinä on hyvät ja huonot puolensa, mutta
jos haluat rikastua, niin voi olla parempi muuttaa Suomesta vaikka Sveitsiin. Suomi ei ole tässä arvoinen maa. Joo, otetaan sulle se. Ja oletko valmis vai haluatko hetken aikaa ajatella? Olen valmis. Joo, no sitten mä laitan kellon pyörimään täältä. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. Suomi ei ole tässä arvoinen maa. Minusta se ei ole totta, koska nyt olen maahanmuuttajana tässä maassa. Voin sanoa, että en koskaan saanut mitä ennakkoluuloja mun persoonan. Ja mä sain kaikki palvelut, jotka saivat myös suomalaiset. Ei ollut yhtä mitään, jota mä en voinut tehdä, no paitsi tätä en mä voin äänestää presidenttiä. Ja jopa nyt mä voin äänestää valeissa. Ja mun mielestäni se on väärin lause, koska Suomessa kaikki ihmiset voivat tehdä ihan mitä he haluavat lain mukana tietysti. Ja myös esimerkiksi mä voin sanoa omasta esimerkistä, että mun lapsi, vaikka hän on maahanmuuttaja, hän sai päiväkodista paikan ja ei mitään erikoista. Hän niin kuin kaikki muut lapset sai ruokaa, sai hoitoa, sai rakkautta myös, mä näin sen ja myös olen tästä tyttyväinen. No kyllä on ennakkoluulo ja pitäisi sanoa, että meillä kaikilla se on. Ja joskus ehkä ihmiset eivät ymmärtää meitä. Ehkä joskus pelkävät, että meidän kulttuuri voi olla erilainen tai kieli on estenä aina, mutta kuitenkin mä voin sanoa, että jos ihmiset tutustuvat toisin parempi, toi ennakkoluulo helposti menee. Kiitos. Kiitos. Nyt oli 2 minuuttia. Hyvä. Haluatko vielä täydentää, mitä sä tämän lauseen, mikä jäi kesken? Joo, kiva kuulla, että sun kokemukset on positiivisia ja sitten et ole saanut tai et ole kohdannut ennakkoluuloja. Ja sä olet saanut samoja palveluja ja nyt oletko muuten äänestänyt nyt aluevaaleissa jo ennakkoäänestyksessä? Ei, mä odotan lauantaina. Okei, joo. Tiedätkö jo, ketä äänestät sitten varsinaisena vaalipäivänä? Kyllä. Kyllä tiedän, ja se koskee myös se teema. Aluevaaleissa, erityisesti kuntavaaleissa, on yhä enemmän on maahanmuuttajaehdokkaita. Et jos vaan teitä politiikka kiinnostaa, niin kannattaa mennä mukaan, koska sitten se myös maahanmuuttajien asiat, kuka niitä voisi paremmin ratkaista kuin itse he, jotka ovat muuttaneet Suomeen. Eli se on tosi tärkeää, että siellä on ehdokkaana myös sellaisia, jotka ymmärtävät eri kulttuurien problematiikan ja sitten sen, mitä se tuo, kun muuttaa Suomeen. Mä ajattelen, että se on niin, vaikka mulla ei ole sanat ja mä en ymmärrä kaikki sanat, mitä sä kirjoitit. Okei, no niin. Siellä. Sanat eivät riitä. Tehdään tämä harjoitus sitten sillä tavalla, että Haitham ja sitten Phung Nguyen, mä vähän kysyn, lyhyt lause. Ja myös Darja ja Olena voitte miettiä jonkun kysymyksen. Kirjoittakaa chattiin kysymys Haithamille ja Phung Nguyenille. Niin mennään tämä tehtävä sillä tavalla. Mitä ymmärrät, Haitham, nykyään? Mitä tarkoittaa nykyään? Tiedätkö sanan? Ei.
se on niinku Nova Days tai nyt tällä hetkellä tänään meidän aikana. Nowadays, okei. Okay. Joo, kyllä. Mm-hmm. Ja ihmiset, se on selvä, eikö vaan? Joo. Joo. Tiedätkö, mikä on välittää? Minä välitän sinusta. Choosing? Joo, tai se on oikeastaan, se on enemmän, valita, ei, vaan tässä on välitä. Välitä. En tiedä. Joo. Se on sama kuin to care. Eli ihmiset eivät välitä toisista. Nowadays people don't care about each others. Nykyään ihmiset eivät välitä toisista. Aha. Joo. Ja nyt, kun sä tiedät, nyt sä ymmärrät tämän kysymyksen, niin sä voisit ehkä vastata siihen, että ootko sä samaa mieltä? Onko totta, että ihmiset eivät välitä? Joo, on totta. Is it true? Niin. Joo, on. Kerro esimerkki. Koska? Miksi ihmiset eivät välitä? Kaikki ajattelee itse, mikä he haluavat. Hyvä. Mikä hyvä heille, mutta he ei ajattele mitä esimerkiksi kaverin se on vaikea selittää. Kaveri esimerkiksi ja tai joo. Mulla ei ole paljon sanat. Se on mun enkelu. Joo, ei hätää. Ja jos sä voit sanoa myös englanniksi, niin mä voin auttaa, jos sä tarvitset jonkun yhden sanan. Nowadays you cannot trust anyone because everyone is like... You cannot trust anyone in these days. Everyone think about yourself, and they like if you trust someday, it's gonna come back to you in some point. If you are like really trusting, then it's for me. This is how I see it. Joo, jos luotat, toiset voivat. Do you mean that jos luotat, if you trust, they use it wrongly towards you? Yes. Okei, joo, toiset voivat käyttää tietoa sinua vastaan. He voivat käyttää tietoa sinua vastaan. Oh my god, they can how use... could even think all of this? Kenenkä, jos löytät toiste, voivat käyttää toista. Joo. Tietoa. Joo. Okay. Jos luotat, if you trust, toiset voivat käyttää tietoa sinua vastaan, against you. Sinua vastaan, se tarkoittaa against you. Joo. Kiitos, Haitham. Ja nyt Fungnykoen, tuolla on kaksi hyvää kysymystä chatissa. Ja mä kysyisin sulta, että millainen on hyvä ystävä? Tämä on Olenan kysymys, niin millainen on hyvä ystävä? Voisitko vastata siihen? Mitä ajattelet? Minusta hyvä ystävä, kun minä pyydän heiltä. Ja he
he apuvat. Hyvä. Meitä. Joo, mm-hmm. He auttavat. Joo, he auttavat meitä. Mm-hmm. Joo, eli hyvä ystävä reagoi, kun sä tarvitset apua, niin he auttavat. Kiitos. Ja ihan lopuksi vielä tuolla Darjassa kysyit, että välitätkö sinä toisesta ihmisestä, jota et tiennyt. Eli Darja, sä tarkoitat varmaan, että sellainen henkilö, jota sä et tunne aikaisemmin, eikö vaan? Totta. Joo, joo. Okei. No esimerkiksi äsken mä kävelin tuolla, mä kävin postissa ja tulin takaisin ja siellä oli yksi tyttö kaatunut maahan. Niin jos sä kävelet kadulla ja joku on kaatunut maahan, niin välitätkö tällaisesta henkilöstä? Menetkö katsomaan? Vaikka Olena, vastaa sinä. No, kyllä minä haluaisin auttaa tätä ihmistä varmasti. Ja, no se on kiva olla hyötynä mun mielestäni. Ja on kiva tietää, että sä teet, mitä sulle ei ollut vaikea, mutta toiselle ihmiselle se oli tärkeää tällä hetkellä. Vaikka auttaa nousta sen tytöllä. Ja joo. Tai kysyä, onko kaikki kunnossa, onko jossain kipessä tai tarvinko mun soita ambulanssin. Tai, en mä tiedä, se riippuu tilanneesta, mutta on kiva. Joo. Auttaa ja myös on kiva tietää, että sulle tapahtui jotain, sä voit saada myös apua toisesta ihmistä, vaikka sä et tunne niitä. Kyllä, kyllä. Ja kyllä mä ajattelen, että se on meidän kaikkien velvollisuus. Me näemme, että joku esimerkiksi kaatuu tai loukkaa itsensä, niin mennä auttamaan. Eli toivottavasti me kaikki välitämme niistäkin ihmisistä, joita me emme tunne ennestään. Hei, hyvä. Kiitos hyvistä kysymyksistä, hyvistä vastauksista ja hyvästä treenistä. Siksi me treenataan. Ei tarvi vielä tietää vastauksia jokaisen kysymykseen, mutta on hyvä harjoitella sitä myös vähän pitempää puhumista joskus. On hyvä miettiä sitä, että pystynkö mä puhumaan esimerkiksi 2 minuutin ajan jostakin mielipiteestä. Tuleeko teille jotain kysymyksiä vielä vai lähdetäänkö me viettämään torstai-iltaa? Saanko kysyä jotain? Joo, kyllä. Mikä on eroa pysytellä ja pysyä? Pysyä on semmoinen staattinen. Mä pysyn aina aikataulussa. Ja sit jos mä sanon, että no mä pysyttelen aikataulussa, niin se on vähän sellainen, se ei ole niin vahva, vaan se on vähän, mä niin kuin pysyn, mutta sitten mä putoan välillä, en onnistu aina, ja sitten mä taas yritän uudestaan. Se prosessi ei ole niin vahva. Mm-hmm. Pysyä on niin kuin tosi neutraali verbi. Onko sulla joku esimerkki? No mulla on esimerkki, esimerkiksi pysytellä nimittomana. Ahaa. Mä haluan pysytellä nimittomana. Joo. Ja pysyä, voinko sanoa pysyä jossakin, esimerkiksi kotona, tai jäädä kotona, jäädä kotiin parempi. Joo. Kyllä sä voit sanoa hyvin, että mä pysyn nyt kotona, koska on korona ja en halua tavata paljon ihmisiä. Mä pysyn kotona tai sitten mä jään kotiin, mutta mä pysyttelen nimettömänä. Sä voit kyllä sanoa, että mä pysyn nimettömänä myös. Tässä siinä ei mun mielestä ole kovin suurta eroa. Tämä on ehkä semmoinen pieni detaljiero, että mä pysyttelen, mä olen vähän ehkä aktiivisempi siinä prosessissa ja tää mä pysyn nimettömänä, niin se on hyvin sellainen neutraali ja staattinen prosessi, mutta jos mä pysyttelen nimettömänä, niin mä olen jollain
olen tavallaan aktiivisempi. Mä ehkä työskentelen sen eteen. Mä teen jotakin, että mä voin olla nimetön. Mm-hmm. Mutta siinä on yksi esimerkki, mutta pysyttelen hiljaa, mä pysyn hiljaa. Se on staattisempi, se pysyn. Selvä. No, joskus se on ihan sama. Joo, sä voit käyttää niitä samoissa paikoissa, mutta se efekti, mitä sä annat, niin jos sä sanot, että sä pysyttelet, niin sit mä tiedän, että sä olet vähän aktiivisempi, tai se ei ole niin stabiili se sun toiminta. Ja sillä voi olla myös joku sellainen humoristinenkin pieni asia, että voi olla, että se prosessi ei mene ihan hyvin, jos sä pysyttelet. Selvä, kiitos. Joo, kiitos. Hirmu hyvä kysymys. Onko vielä jotakin? Mä laitan tuon rekordin ainakin kiinni.